Tuolla on mausteita. Ne on täällä ihan lautasiakin, nää oli täällä kun mä tulin. Ja mukeja. Uuni on ihan siisti ja hellaa ihan kiva. Jääkaappi ja pakastin on myös. Olemme ostaneet paljon ruokaa, jotta minä paranisin. Sitten tässä on tää meidän ruokailutila. Tämmönen ihan kiva pöytä. Siinä on hedelmiä siinä pöydällä. Sitten tuossa on vielä yksi sohva. Nojatuoli. Tästä mennään siis, tästä näkyy ikkuna sisäpihalle. Täällä on tällä hetkellä tosi kiva ilma. Aurinko paistaa ihan kivasti. Ja tässä on vielä tämmöinen peili. Saa varmaan vaatteet tohon roikkumaan, mutta tässä on meidän sateenvarret. Ja tästä on ovi ulos. Ja tää on siis sitten meidän ulko-ovi. Tää on parvekkeella tämmönen pieni jännä tyylinen parveke, että tosta mennään ulos sitten. Päästään